viime viikon Espanjassa. Mut hei, miten sulla on mennyt? Viime päivän vähän tuntunut silleen, että vähän yksinäiseltä ja että musta ei oikeastaan välitettäisi tai mitään rakastettaisi. Ei, älä sano noin. Sua rakastetaan. Ja mistä sä puhuit tästä aiemmin? Se on jotenkin tuntunut vaikealta tälleen face to face puhua kellekään näistä asioista. Et silleen, mä tiedän. Se on jotenkin vaikeeta mulle. No, mulla on ollut toi sama ongelma joskus ja mä oon ottanut päiväkirjan kirjoittaminen ja sitten tommonen niinku kännykällä puhuminen videon kautta. Et siinä ei tarvitse puhua kellekään suoraan. Okei. Tuo videohomma kuulostaisi aika hyvältä mun mielestä. Silleen, kun siinä saa niinku puhut kamerille eikä niinku suoraan face to face. Silleen kuulostaa aika silleen hyvältä idealta. Joo, ja toivottavasti se toimisi. No, pitää kokeilla. Joo. Kiitos. Joo, siis YouTube tulossa tosi vaikea kysymys, mutta nämä ajat niin Okei. Moi kaikki. Mä oon Emilia ja mä haluaisin kokeilla tälleen puhukameralla, koska mä kuulin mun kaverilta, että näin vois kertoa vähän muista tunteista, jos se on niinkö face to face vaikeeta. Ja tää tulee olla tosi lyhyt video, koska mä en vielä oikein uskalla. Vasta eka video, niin joo, mutta se vaan puhua siitä, että musta tuntuu lähipäivänä tosi raskalta. Mulla on ollut mielessä tosi paljon asioita ja mun vaan musta tuntuu, että ihmiset mun ympärillä ei rakasta mua. Niin se tuntuu, että mun välitetä. Mä tiedän. Ja siis itsestäkin tuntuu vähän hyödyttömältä ihmiseltä, että tarviinko mä edes kaikkea niitä rakkausta oikeesti edes? Moi Olivia! Moi! Oot sä nähnyt tän Emilian postaaman videon? No mä kerroin kyllä sille, että sen kanssa tehdä joku video. En tiennyt, että se julkaisi sitä, mutta hyvä, että se sai noin niin pois sen mielen päältä. No joo, ihan hyvä, mutta onkohan tätä nyt ihan viisasta puhua tälleen julkisesti? Niin, se on totta. Ja tietääkö Juuli tästä? Moi kaikki! Kiitos kaikista ihanista kommenteista ja tykkäyksistä. Mä arvostan te tosi paljon, että olette yrittänyt auttaa ja niin piristämällä mua. Mä taas palaan näiden mun asioiden äärelle ja petän taas, että musta siis vaan tuntuu petetyltä. Siis mun parisuhdejutut, tämmöset. Ei oo tunnu mua arvostettu. Mä oon mä en tiedä. Mä oon yrittänyt tehdä kaikkea niissä suhteissa ja sun muuta, mutta musta tuntuu, että mut on aina jätetty sitten huonommalle huomiolle, että mua huomioidaan oikein hirveästi. Silleen, mä tiedän.
musta tuntuu, että mä en ole saanut hirveästi rakkautta takaisin, mitä mä oon antanut muille. Tai sille eräälle tyypille. Mut joo. Tässä nyt tällaista tällä kertaa. Heippa! Mä ajattelin, että mä tykkäsin sitä tämän päivän linssikeitosta, mutta linssit on hyvin jo, mutta sit mä en tykkää siitä tekstuurista, kun ne on jauhettu sinne sekaan. Mä olisin mieluummin etsis Moi! Mä tulin just Vilsatunnilta siis hyvin olkoon. Siellä oli rottien avaamista, niinkö verisuonia ja niinkö suolia ja verta ja se haisi ihan kamalalle. Onneksi mä en ollut sillä kurssilla. Joo, niinkö ei. Oliko se mikä Vilsa se on? Siis, joo, sen jälkeen kun me tehtiin niitä suolijuttuja ja kaikkea, niin me tehtiin ihan normitehtäviä sinne tylsää ja en mä tiedä, että koko Vilsa on vaan silleen tylsää, ei mun juttu. Et Silloin Ruotsi itsekin on tykkään parempaa. Vilsasta aika paljon. Joo, sun kanssa siis dropata se Vilsa oikeesti. Joo, eihän sun edes tarvitse käydä sitä. Se on valinnainen. Mut silleen, mulla on ollut niin raskasta oikeesti viime aikoina. Eikö sä yhdessä kohtaa tykännyt Vilsasta ihan sikana? Vilsa on kyllä ihan hirveetä mun mielestä. Niin on, joo. Vaihda vaikka kemiaa. Joo, et se on paljon kivempaa, mut siis mitä sulla oli äsken? Mulla oli ainakin jotain molekyyleistä ja kaikkea semmoista. Se oli ihan mielenkiintoista. Hei joo, tämä kuulostaa kivalta. Niin uusi se on. Taisi olla kemiaa 4. Okei, mä en käynyt sitä. Joo. Mä suosittelen. Joo. Paljon parempaa kuin Pilsa. Joo, jotain rottia. Oikeesti joku nolot ihmiset. Tai sille, en mä tiedä, vois ehkä olla silleen kiinnostavaa jollain lailla, en mä tiedä, mutta joo, ehkä omalla tavallaan. Tunnin. Okei. Joo, mutta mitä tehdään koulun jälkeen, niin kun me? Tuntuuko sustakin, että Juuli on ollut jotenkin outo viime aikoina? Joo, mä just mietin, että kun se yleensä on täällä meidän kanssa ja se ei oo. Että se on jotenkin käyttäytynyt tosi oudosti, mä en tiedä. Niin kuin mä mietin, että kun Emiliallakin on ollut nyt jotenkin viime aikoina niin paha olo, että liittyykö se jotenkin Juuliin? Se just sanoi, että siitä tuntuu, että sitä ei rakasteta. Ihan hirveetä. Musta tuntuu, että siinä on tapahtunut jotain pahempaa kuin Juuli. Silleen, nehän eros viime aikoin. Mut mä luulin, että se oli vaan semmonen ihan sovussa. Mut mä en tiedä nyt. Niin mäkin, kun mua pelottaa, että jos Juuli on tehnyt jotain. Vaikka pettänyt sitä. Niin, tai jotain muuta tollasta. Mä en kyllä ihan silleen haluais puhua sille just nyt. No joo, mutta meidän on kyllä varmaan pakko selvittää tätä jotenkin. Niin. Ei me tätä näinkään voida jättää. Pitäisikö mä laittaa niille viestiä? Tai jotain, että me nähtäis tai jotain sellaista. Ehkä meidän pitäisi joo. Moi kaikki. Mä oon tällä hetkellä koulussa, kuvisluokassa. Siis oikeesti mä en enää kestä. Nyt on mun suhde. Tai anteeksi. Ei se enää ole se suhde. Niin mun joutuu sen kans nähdä joka päivä. Mä en jaksa. Mä en pysty tähän ihan oikeesti. Mä näen sitä koko aika ja mua vaan ahdistaa ja stressaa ja masentaa ja kaikkea. Mä en pysty tän enää, ja oikeesti. Kertokaa please mitä mun pitäisi tehdä. Kiltti. Kiitos. Love you all tosi paljon.
kirjoitat? Mua hermostuttaa. Musta tuntuu, että mä en muista mitä mä sanoin, jos mä en kirjoita näitä ylös. Onks nää ihan hyviä niinku, juttuja, mistä me voitais puhua? Ne on kyllä ihan miettimisen arvoisia. Okei, no hyvä. No, mitäs teillä? Ihan hyvin menee, ei ole mitään erikoista. Joo. Miten sulla on niinku, mikä tunti sulla on jäänyt? No, mulla on tällä kertaa musiikitunti. Okei. Joo, se oli ainakin kivempaa kuin, no, tiedätte kyllä. Joo, ei musiikissa ainakaan mitään oppia. Niin, niinpä. Mut mitä kahvia sä oot tehty? Varmaan vaniljalla, se on se perus. Se on niinku tää. Eikö sä Juttila mitään? Meillä on nyt aika tärkeää asiaa sulle. Mihin tää liittyy? Siis susta ja Juulista. Meistä tuntuu, että te ette ole ollut kovin samalla tavalla enää. Se on ihan totta. Se on kyllä tapahtunut asioita. Onks Juuri tehnyt jotain? Onko kaikki hyvin? Siis on tapahtunut. Siis se on ollut ihan kauhea ihminen. Mä oon yrittänyt olla hyvä tässä suhteessa, mä oon yrittänyt tehdä kaikkeni, mutta se on ollut ihan kauhea. Mä en tiedä miten mun tässä niinku, mistä pitää sanoa, että anteeksi. Ota oma aikas. Mä oon sun puolella. Oo. Tää on jotenkin ollut tosi raskasta itselle. Mä tein kaikkeni. Mä oon tosi pahoillani, mä en yhtään Joo, ei me oltais voitu aavistaa, mutta onneksi sä kerroit meille tästä. Eikä sun tarvii enempää. Okei. Just nyt ainakaan. Mua kestää käsitellä sitä asiaa. Vielä. Kauan. Missä Juuli muuten on? Eiks me kutsuttu sekin? Niin. En tiedä. Niin. Tulla. Joo. Toi on söpö. No, tää voisi olla vähän parempi. No tää valotus on ihan huono. Joo, ei tota instaa. No joo, ei. Tää on ihan cute. Toi on ihan söpö. Sä mä lähden sitä vähän lähempää. No joo, katsotaan täältä tässä. Mikä toi oli? Mitä se sulle kuuluu? En tiedä, Mitä se paat? Siis, mikä se laittoi sulle jotain sydämiä? Mitä se sulle kuuluu, kelle mä tekstaan, hä? No kyllä se oli vähän mulle kuuluu, kun mä oon sun tyttöystävä. Eikö sä luota muuhun, hä? Siis luuleeko se mä Pitää suota jotain. Tuu. Petääkö se mua? En! Toi on nyt vähän epäilyttävää. Siis mä tein kaiken tässä suhteeseen, vittu sä... Mun pitää paasata sua jotain prinsessaa. Ei oikeesti, en tiedä oikeesti. Tuo. Siis niinku... Mene Kuuntele mua. pois! Hää? Saatana! Anteeksi. Lähde pois täältä! Lähde vittuun!